Paljonko meillä on nytten pakkasta? Kello on 3 iltapäivä. 25. Lauhtumaan juutasta rupesi. 27 oli aamulla, kun lähdin 7 jälkeen hakkeen setoriosia. Nakkasin moottorisahat pihalle. Morjesta vaan. Vaalan kohdalla oli 29 pakkasta. Ihan rapsakka keli. Hallin kaminasta se savu nousi. Kyllä siellä tarkemmin. Silloin tuossa syksyllä yksi henkilö kommentoi, että kunhan on vähän kovemmat pakkaset, eli sanotaan, että yli 20, niin kokkele lähteekö se Kiinan moottorisaha käyntiin pakkasen. Nakkasin tänä aamuna 7 jälkeen sahat pihalle. Ne on ollut siis siinä sen melkein 8 tuntia. Sillä on pari kuukautta vanhat pensat molempien tankissa. Eli ei ole tuoreet eikä niin vanhatkaan, niin kokeileva lähteekö Kiinan saha käyntiin. En tiedä raskinko tätä huskia nyt kun se on kohtuu uusi saha ja kohtuu kallis saha, niin pistää käyntiin, mutta voi pian sitä kokeilla. Ei rääkkää mahottomia, mutta kokeilla lähteekö tuo Vevorin 100 kinkkisaha tulille. Pannaan uhripölkkyäsi. Kuulosyömätkin meni ihan koppuraksi. Tää on nyt ollut tosiaan tai molemmat sahat ollut sen 8 tuntia tällä kartanolla. Aamulla oli 27, nyt on 25, niin luulisi olevan kylmä. Ja tässä kun se kevennetty käynnys, niin se vittää maata vasten vissiin yrittää varovasti nyki. Imu päälle ja katkasin päälle ja se on hankala tää kevennetty käynnistystä, niin kaasupohjassa nykiin, jos pitää. Kokkeil. Kun yhden huskin kanssa oli semmonen, että se pakkas se lähti käyntiin vaan kun pisti liipasyön pohjaa ja kaasu päällä nyki. Pannaan nyt imu päälle ja nappi on tuolla. Kertaa nykääsyn. Eilen panin hallissa lämpimänä käymään tän sahan. Pari kuukautta vanhat syksyn pensas, niin kertaa nykäisyllä lähti hallissa. Se on kuule Kiinan saha, varmi saha. Ha. Eihän tämän parempaa voi olla. Voiko Kiinan saha olla näin hyvä? Ja ei varmasti ole pantu käymään tänä päivänä tuota sahaa, kun se on pakkaseen tuotu. Se on siis yli vuorokausi sitten pantu lämpimässä hallissa tuli. Se on vieläkin ihan jääkylmä tää sylin. Huski ei lähe. Primeri-nappikin on niin jäykkä, että hyvä, että liikkuu. Ei mennä palautua tuo tutti tuolla. Eli 545 XPG. Ostettu viime kevättalvena, eli kohtuu uusi saha. Laittaa imu päälle ja kokeilla. No niin. Särkyn. Oho, kahva jää. Kaasuvipu mennä jää.
autotune säättää, niin se ei sitten käy kylmä. Ketju löytyy. Lähti huski, mutta meinas tuo käynnistin naru särkyä, kun ei palauttanut. Paljon ärhäkkäämmin lähti ottaa kiekkoja kuin tuo huski, mutta huskissahan se autotune säätää sitä kaasutinta, niin se vaatii vähän sen lämpeämisen, että se rupeaa tasoittumaan se kaasari. Tosiaan tuo meinasi jäädä levottomaksi, tuo on niin jäykkä. Paljon jäykempi kuin tuossa Vevorin sahassa tuo. Selvä homma. Ei mitään, siellä oli pakkastesti, kun kommentoitiin syksyllä, että tee pakkasella koekäännösvideo kinkkisahasta. Se oli siinä oli huski. Ei rääkkää sahoja enempää. Ei muuta kuin puuta uuniin ja lämmittelemään. Pimeys valtaa pihaa. 21 on hallissa lämmin. Kyllä täällä tarkenee, ei täällä niinku kahta sannaa, että ei tarkeneisi. Tähän sahaan on koko syksyn, aina kun on muistanut monta lukemattomia kertoja, kymmeniä kertoja on selannut kaikki temut ja remut ja vaikka sun mitkä AliExpressit ja eBayt läpi ja yrittänyt ehtiä sitä pitkää laippaa. Ei löydy. Yhden ainoan on löytänyt, se oli niin kallis, että en osta. Tämä on se 20 laippa ja vähintään 2 nelonen pitäisi saada, kun tää pitäisi saada se Alaskan saha hommaan tämä saha. Jotta saapi isoja puita halakausta, niin vähintään 2 nelonen laippa ja ongelma on tämä 325 ketjujako, kun siihen ei vaan ole tehty pitkiä laippoja. Ihan outo homma. 38 kyllä löytyy. Mä nyt vilkaisen tuon vetopyörän vielä tuosta. On sinne mennyt teräketjuöljyä, vaikka oli vähän pakkastakin. En kehtänyt repiä tää kytkintä poikkeen vaan. Se on tuolla kytkinrummussa kiinni vähän niinku joskin stilheessä ainakin on ja varmaan joskin huskeissakin on. Elikkä tuossa kehässä on kiinni se vetohammasratas, niin se, että olisiko tänne löytänyt jostakin, en ole kyllä törmännyt missä, että olisiko 38 vetorattaan saanut tänne. Sitten saisi 38 laipan. Niin siihen 38 kyllä löytyy vaikka minkälaista laippaa, mutta 325 niin yksi kiinalainen laippa löytyi 70 € pelkkä laippa siihen ketju päälle, niin tullit ja verot ja alvit ja tellit ja vellit kaikki päälle, niin se on 102-30 semmoinen laippa ja ketju. Ja saha on 100. Saksat ja kaikki on penkonut läpi niiden pitkien laippojen osalta, vaan ei niitä vaan ole myynnissä. Muuta kuin sitä Kiinasta se yksi. Semmonen. Voisin vaan halunnut sen kuusen sahata sitä mökiltä poikki. Tuossa lattialla on se aamullinen osaku. Semmonen löytyi sinne. Onpa akseleita sitten loppuelämäksi. Siinä on sitten osa pesumaratonia pitänyt ultran myllytellyt noita Setori-osia vaikka kuinka paljon, niin tulee nättiä tämmöistä niin kuin hiekkapohjallettua pintaa ultra-äänestä, kun pistää valuosia sinne. Kaikki maalit karisee melkein niin kuin poikkeen tuolta. Helppo maalata, ei tarvitse puhistaa enää mitenkään. Siinä on öljyn suodattimen tuo runkokin, niin kaikki koloset lähti maalit pois. Semmoista jatketaan Setkan kanssa seuraavassa filmissä. Mulla on muutamia laakereita tillussa sinne moottoriin, niin se vähän nyt niin kuin stoppasi ja vesipupun korjaussarjaakin on tillussa sinne. Se on moro. Heittäkään kommenttia sahasta.